Tässä Nelosen uutiset, hyvää iltaa. Uudelleen valittu kokoomuksen puheenjohtaja Jyrki Katainen piti tänään linjapuheensa. Katainen vaati suomalaisilta kykyä uudistua. Myanmarin entinen oppositiojohtaja otti vihdoin vastaan rauhanpalkintonsa. Ensi yönä huipentuva Jukolan viesti on kerännyt ennätysmäärän osallistujia. Huomenna sataa lähes koko maassa. Kokoomuksen Rovaniemen puoluekokousväki valitsi yksimielisesti Jyrki Kataisen jatkamaan puolueen johdossa. Linjapuheessaan Katainen vaati niin puolueväeltä kuin muiltakin suomalaisilta kykyä uudistua. Niin kutsutulla Suomi-uudistuksella Katainen valoi uskoa myös irtisanomisten runtelemiin Nokia-kaupunkeihin Saloon ja Ouluun. Jyrki Katainen lanseerasi linjapuheessaan uuden termin Suomi-uudistus. Sitä tarvitaan aikoina, kun säästöt ja leikkaukset kurittavat tai kun Nokia irtisanoo historiallisen määrän väkeä. Pääministeri peruutti ensi viikolle suunnittelemansa Brasilian kestävän kehityksen konferenssin. Sen sijaan hän aikoo viedä toivon sanomaa Saloon ja Ouluun. Eihän se voi olla niin, että se osaaminen ja suomalainen työmoraali on kiinnitetty vain yhteen ainoaan yritykseen. Me menetämme työpaikkoja. Mutta mitä meille silloin jää? Meille jää mahtavat pääomat, osaamisen pääomat. Hän oli oikealla asialla. Hän oli inhimillisen ja ihmisyyden asialla. Me tosissaan täällä Suomessa ollaan kaikki samassa veneessä ja Kainuussa, kun UPM sulki ovensa, niin kaikki apu ja tuki oli tärkeää ja noustiin tavallaan niin kuin vaikeuksien kautta voittoon. Kokoomus aikoo säilyttää asemansa Suomen suurimpana myös syksyn kunnallisvaaleissa. Mikäli kokousväkeä ja Kataista on uskominen, avainteemana menestykseen ovat kokoomuksen omat arvot ja rohkeiden uudistusten tarjoaminen suomalaisille. Varmastikin kuunteleminen ja se, että meihin voi luottaa. Me ollaan semmoinen puolue, joka tekee vastuullisia päätöksiä ja osaa katsoa tulevaisuuteen. Me ollaan, niin kuin aikanaan puhuttiin, että kokoomus on työväenpuolue, eli me tehdään hirveästi töitä, uskotaan asiaan, ollaan rehellisiä ja suurella työmäärällä avoimesti ja rehellisesti ja vilpittömästi. Työ, sillä tulee vaalivoitto.